kesällä. Seuraa vaan sieltä. Tullaan tänne Joensuun taidemuseoon tänne. Taidetta. Mä menen sitä luiskaa, se on turvallista. Tuleeko hyvää kuvaa? Joo. Täällä on myös kollega Pettiä. Niin. Kauhean kiva, että hänkin saa vähän rahaa. Niin siis pitää vähän köyhää käsissä. Odotellaan tässä. Ajattelin, että nämä lastit vielä vähän aikaa. Voitte ostella täällä mun kesätuotteja sitten tästä. Silmät täytyy laittaa ihan kiinni. Tää on kuin Cannesissa. Aikuisviihteessä on ollut pikkusen 70-luvulla, en itse ollut, mutta tunsin piirejä, niin oltiin siellä. Onko tää ryhmä nyt koossa tässä? Täällä on aina tätä. Odotellaan pikkusen sitten. Innokkaimpia saattaa tulla sieltä. Ihan kivan näköinen ryhmä tekin ootte, mutta odotellaan. Mistäs luvassa? Mä esittelen vähän kohtaa. Viitti kauhean monen otteeseen. Jos kauhean pedagogista ei ole niille kiva, jotka tässä on, niin jos sitten kertoo kohtaa. Ei pysy niinku intensiteetillä. Tää videoidaan tää homma. Tää tulee internettiin. Ihana silleen Petra Illaselle, että hän saa taidetta sitten pikkusen näkyy. Tervetuloa. Jaha, taidekierrokselle. Ollaan tulossa päivää vaan. Tervetuloa. Jaha. Nyt taitaa olla porukka koossa. Mä nyt kerron ensin, että mä olen Leila Halkeama, Lellu. Kavereitten kesken kohta tutustutaan. Voitte kutsua mua Lelluksi ihan kierroksena ja helpommin sanoa, kun Leila Halkeama kansainvälinen taiteilijapersona olen. Koulunani on ollut elämä. Asuinpaikkani on universum. Olen syntyisin Pirkanmaalta, alunperin ihminen, elämänmyönteinen, iloinen ihminen. Ja taide on mulle kaikki kaikessa. Se on se mun tärkein homma. Mä esittelen itteeni nyt vähän tässä. Tää on mun luukki. Mä aina tykkään pitää tätä taiteilijavaatetta, koska se on mun mielestä tärkeä.
me taiteilijat ollaan vähän erilaisia ihmisiä, että kivasti sitten lähittyy tuohon ulkomaailmaan. Ettei tarvitse pitää niinku piilossa tätä luonteen piirrettä, taiteellisuutta. Mulla on aina välineet mukana, koska mä toimin inspiraation vallassa, eikä sitä tiedä, koska se iskee. Parasta laatua, hups, kato hanskoja ja luonnoslehti on palamutos tuolla. Noniin. Tää on mun ihan suosikki, näette sitten kohta tuolla kuvissa tän. Sydämen muotoisen. Tää on mulle tehty ihan puusepät valmistanut. Tässä on mun mitali. Tää on mun suurin saavutukseni. Mä olen bodypainting kisan kakkossijan saanut San Franciscossa vuonna 1979. Kauhean kiinnostavana pysyy. Mä tykkään pitää sitäkin, koska mitä mä sitä vaatimattomuus ei kaunista, sanoo mummu. Ja mä olen sitä ohjenuoraa pitänyt elämässäni. No, mä olen täällä siksi, että täällä on kollegan, kuvataiteen oikein koulutettu ihminen, Petra Innasen, hänen näyttely. Ja hän on niin vaatimaton, että ei hän kehtaa sitä esitellä. Hän pyysi mua sitten kollegaa näyttää vähän töitä ja mä ajattelin nyt kertoa sitten parhaani mukaan, niin mä oon ehtinyt tähän näyttelyyn tutustua, mutta kyllähän mä tämän kollegan tunnen. Kauhean lahjakas ihminen, vaatimaton vähän on. Kysymyksiä te voitte kysyä ihan vapaasti ja aloitellaan pikkuhiljaa. Tässä on tämmöinen myyntipöytä. Täällä on mun kortteja, jos haluatte lähettää sukulaisille. Tää on mun maalausretkeltä. Mä olin etsimässä luonnon kiihkoa, kasvun kiihkoa. Mä eksysin. Ja sitten mut ihana pariskunta löysi. Toi mut pihalle maalaamaan, kuulkaa ihan kevään narsissa. Ja tässä mä oon jo rauhoittunut. Mä olin ihan hätääntynyt siellä metsässä. No niin. Mä otan lasit pois. Ei tarvitse enää. Ei niin kauheasti kuvata koko aikaa. No niin, seuratkaa vaan mua. Jos eksytte, niin huudelkaa sitten. Tässä on värityspiste. Tää voi värittää mun muotokuvia. Et jos haluatte käydä rentoutumassa tässä välillä, niin tulkaa värittää, jos tuntuu, että se lähtee se inspiraatio virtaamaan teistä. Niin tuutte vaan, se rauhoittaa kivasti, kun saa värittää pikkusen. Tähän laitetaan muuten nimet ensiksi. Laitan esimerkkinä. Täällä on sitten näitä mun kuvia jo välitetty, kauhean ihanasti saatu profiililta. Tää voidaan tällä kunnolla alas. Täällä on sitten mun osastoni. Petra Innanen antoi mulle, hän niinku vaihtokaupan teki, että mä ohjaan tämän kierroksen ja mä saan näyttää omia kuvia täällä. Mut hänellä tuli semmonen pikku, en tiedä mikä sitten kateus tuli, että hän ei antanut mun laittaa ollenkaan omia taideteoksia. Halusi vähän huonoa valoa laittaa meikäläisen, mutta oli ostanut paparatsilta valokuva, kun mä olen eksyksissä siellä mettässä. Kun mä kerron. Hän ei uskaltanut laittaa. Täältä oli aivan ihania näitä narsissa, kuulkaa näitä. Täällä olisi näkyvissä mun lehtiössä, mutta ei hän ei antanut mulle enempää tilaa. Pikkusen jännä. Mä olen samoissa vaatteissa. Vähän tää hämää nyt, kun ei ole punavirtiossa. Ihan katsokaa rauhassa. Mä oon kauhean tyytyväinen tähän tukkakoristeeseen, mikä mulla oli kesäkuun
mukana. Tää on niinku aika hyvää antia tässä, mutta tässä mä maalaan kiitokseksi sen pariskunnan talon, jotka löysi mun. Niillä oli aivan tommonen mustavalkoinen talo. Noniin, sitten mennään eteenpäin. Täällä on sitten, ai niin nukkuvan. Tässä mä tutkin näitä nukkuja. Kasvun kiihko oli siinäkin vähän niin kuin teemana. Te näette, nämä on aivan turvoksissa puhkeamaisillaan nämä kevään nukut. Se on jotenkin niin semmoista hehkeetä aikaa. Seuratkaa vaan, juu. Tässä on sitten, muistakaa, ettei saa koskea taideteoksiin sitten täällä.